No niin, mittari näyttää 350, rupeaa olemaan aika kriittiset vaiheet. Voidaan vähän kurkkaa miltä se pätsi näyttää. Tehdään se silleen varovasti tällaisen turvahanskan kanssa. Hörppäytetään. Sitä ei kannata avata kerralla suoraan, koska lieskat lyö naamaa. Tarkoitit, että mä hörppäytän täällä. Koht lähtee. Pitäisikö Ilja testaa? Voiko vetää mittari ympäri? Siis tää on niinku, mulla on sanottu, että tää on mahdollista. Mä en itekään ole vielä koskaan kokeillut, mutta mä ajattelin, että tänään kokeillaan. No niin jäbät, nyt tehdään caveman. Tiedättekö mitä se tapahtuu? Hiili, ehdottomasti loistava liha ja suoraan sen suoraan vaan hiilien päälle. Ai. Puoli minuuttia viiva minuutti. And that's that. Että. Vähän hiiliä tuo päällä, mutta pyöräytetään noin tosta pois ja käännetään se tonne. Nätti piirtä. On, todella. Se lähtee. Mitä se noin hiilet oli, Arto? Sä tiedät näistä enemmän kuin minä. Nämä on tämmöisiä argentinilaisia hiiliä, jotka on saanut nimensä siitä, että ne on niin kovia noita puut, että kirveet menee rikki. Noiden pitäisi lähteä oikeasti 800 asteeseen, jos kunnon pistää höngän käyntiin. Ei, täällä oli vähän noita hiiliä. Parit sattumat pitää olla messissä. Caveman! Pelkkää suolaa päälle. Pelkkää suolaa päälle. Siitä lähtee. Pannaan vetäytyy vähän aikaa. Homlaa. Nyt leikat. Ei! Ainoa mitä tää voi saattaa vähän tarvitaan on suola. Arto, ripases vähän. Vähän. Alright. Oi. Hei, tää on mun pala. Herrasmiehet. Ai. Steak on board. Wow. Nyt on muuta. Vittu, tää on hyvä. Oh. Miten se tulee noin nopeasti tuo savunmaku täällä? Ihan järjettömän hyvä. Tää on aivan täydellinen. Ei tää tarvii edes haarukkaa. On muuten helvetin laadukas liha. On. Toi rasva on puhtaasti jo niinku sulaa suuhun. Todella hyvä. Hyvin paistettu. Jos mä yhden pienen syön.